niin nyt on kohta kierros alkamassa, että mitkä fiilis? Onhan täällä jo odoteltu. Tultiin hyvissä jo. En mä tiedä. Katsotaan miten lähtee kulkemaan. Ei vaan ihan hirveä tienne. Tälleen nää. Kädet menee ihan, ei pysy paikka. Lopputulos aika hyvä.
Yes. Miten se kierros nyt meni? Ei nyt mitenkään älyttömän huonosti, mutta en mä nyt ihan tyytyväinenkään oo. Muutamat aika niinku aloittelijavirheet tohon alkuun. Ne nyt oli aika katastrofeja, mutta no niinku muuten heitto oli ihan ok. Et niinku heitto oli silleen snadisti aina offis, et sitten oli aika pitkä putti. Vaikka olisi hyvä päivä putiskin, niin ei ne silti ihan aina mee. Oli sen verran pitkiä. Mut noin niinku loppukierroksesta alkoi olla ihan ok heittoa. Pieniä parannuksia sinne tänne, niin eiköhän sitä nyt ainakin pakkaselle päästä. Keli oli ainakin hyvä. Oli ihan tuloskeli. Ei vaan ollut ihan tarpeeksi karppina oma peli nyt tälle päivälle. Et nyt olisi ollut oikeasti mahdollisuus tehdä hyvin sitä tulosta. Mutta jatketaan, parannetaan peliä seuraavalla kierroksella ja suuntaa ylöspäin.